Eli ekana mässi, johon haetaan vähän vettä ja haetaankin hertta ja isa, koska mennään maastoon niillä. Joo, ekana otetaan isot huppu pois ja kutsutaan vävyt ja harjataan se. Joo, sinne ja hertta ja harjataan harja ja lisää harjausta. Sitten laitaankin puutsit ja laitetaan ne ja satula ja jouste, heijastinvoin ja siinä on valmiita melkein. Sitten puolainen lämmitys ja sit päähän. Sitten valmiin maastoon ja maasto meni ihan kivasti. Se oli aika paljon virtaa, mutta alkuun se oli vähän perseestä, mutta sitten loppuun meni ihan hyvin. Vaikka sillä oli virtaa, mutta sitten joo, kamat pois, puutsit pois, harjataan.